Joo, hei vaan kaikille. Mun nimi on Jari Freeman ja mä oon tietoasiantuntijana Helsingin yliopiston kirjastossa. Ja nyt aika kova oli tää velvoite olla Suomen ykkösasiantuntija näissä datahallinta-asioissa, mutta yritetään kuitenkin. Mä oon nyt tässä niin vuoden verran ollut mukana lähes täyspäiväisesti näissä datahallintaan liittyvissä asioissa. Erityisesti Tuuli-projektin puitteissa, josta mä tässä nyt kerron hieman teille. Ja sitten myös niin kuin mukana näissä Helsingin yliopiston omissa datatukipalveluissa, eli niissä palveluissa, mitä me tarjotaan tutkijoille datahallintaan liittyen. Mutta aloitetaan. Eli ensin mä ajattelin kertoa hieman tästä Tuuli-projektin taustoista, miten se on lähtenyt liikkeelle, mistä siinä on kysymys, mistä siinä ei ole kysymys. Sitten vähän, että miksi datahallinta on tärkeää noin niin kuin yleisellä tasolla. Ja sitten, että miten tätä datahallintasuunnitelmaa käytännössä pystyisi lähteä rakentamaan. Ja siihen mulla on tämmöinen checklist, on niin kuin apuvälineenä, mikä avulla voi periaatteessa ihan kuka tahansa lähteä rakentamaan aineistohallintasuunnitelmaa. Ja sitten lopuksi mulla on muutama kalvo tästä Tuuli-työkalusta. Nythän on niin, että Tuuli-työkalu on teknisesti valmis, mutta käytännössä meiltä puuttuu se ohjeistus vielä siitä työkalusta. Ja koska se ohjeistus on sen työkalun se tärkein anti oikeastaan, niin mä en sitä nyt sitten sen enempää tässä pysty näyttämään. Sen sijaan mä näytän teille sitä alkuperäistä DNP Online-työkalua, joka on siis lähes identtinen tämän meidän DNP-tuulin kanssa, koska se on samalta palveluntarjoajalta. Okei. Mutta aloitetaan Tuuli-projektista. Eli Tuuli-projekti on käynnistynyt suunnilleen vuosi sitten. Se on osana tätä OKM:n avoimen tieteen ja tutkimuksen hanketta. Projektia koordinoi Helsingin yliopiston kirjasto. Projektipäällikkönä on Marja-Liisa Kuusniemi, joka ei valitettavasti päässyt tänne paikalle. Koordinaattorina on Minna Ahokas CSC:ltä ja minä olen sitten projektisihteerinä tässä Tuuli-projektissa. Eli ideana on tässä projektissa kehitellä yhteinen suomalaisille tutkimusorganisaatioille yhteinen työkalu aineistonhallintasuunnitelmien laadintaan. Kysymys siis ei ole mistään tallennuspalvelusta, eikä sinänsä työkalu ei ota kantaa siihen, mihin näitä datoja ollaan tallentamassa tai muuta, vaan kysymys on nimenomaan näistä aineistonhallintasuunnitelmista ja niiden ohjeistamisesta. Miten pystytään ohjeistamaan tutkijoita tekemään näitä ja tukemaan näissä aineistonhallintasuunnitelmissa. Eli se on tämmöinen niin kuin tukiväline siihen. Ja samalla tässä tämmöinen aika iso ehkä toinen polku on se, että me saadaan tuettua myös organisaatioita tuottamaan näitä datahallinnon palveluita. Eli ollaan tavallaan tämmöinen vertaistukiverkosto samalla, joka tukee eri organisaatioita näissä datapalveluiden tuottamisessa. Meillä on tämmöinen ohjelinja tässä ollut käyttäjälähtöinen suunnittelu, eli tavallaan me ollaan niin kuin eri projektin vaiheissa, ollaan oltu lähestytty tutkijoita, me ollaan kartoitettu tutkijoiden kokemuksia datan hallinnasta, me ollaan kyselty minkälaisia toivomuksia niillä olisi datan hallintaan liittyen, ja meillä on ollut työpajoja, sitten meillä on ollut tämmöisiä tutkijahaastatteluita, missä me ollaan pyydetty kommentteja, me ollaan tällä hetkellä tekemässä ohjeistuksia näihin datahallintasuunnitelmiin, ja meillä on ensimmäinen luonnos ohjeistuksesta ollut haastattelu, tai siis tämmöisellä niin kuin lausuntokierroksella ikään kuin, eli me ollaan pyydetty tutkijoiden kommentteja tästä meidän ohjeistuksesta, ja sitten me ollaan korjataan näitä ohjeistuksia sen mukaan, että minkälaisia kommentteja me saadaan tutkijoilta, että me saadaan niin kuin tehtyä ikään kuin parhaat mahdolliset ohjeet, mitkä hyödyttää eniten tutkijoita. Ja Tuuli-projektin puitteissa ollaan luomassa tämmöisiä niin kuin yleisen tason ohjeita, niin kuin ikään kuin koskien niin kuin useimpia tai periaatteessa kaikkia tieteenaloja. Sitten on taas niin kuin tavoitteena, että organisaatiot tuottaisivat niin kuin omia ohjeistuksia, niin kuin tässä aikaisemmassa puheenvuorossa tuli esiinkin.
ja ne tulisi tähän samaan tavallaan niin kuin samaan pakettiin sitten samaan työkaluun saataville ne organisaatioiden omat ohjeistukset, ja siellä voisi sitten olla tällaisia niin kuin tieteenalakohtaisempia, oppialakohtaisempia ohjeistuksia, kunhan tässä päästään pidemmälle näissä palveluissa sitten. Ja se on tietysti aina organisaatiokohtaista, että miten näissä sitten edetään. Okei, eli tuuli on nousussa. Meidän toimintaa voi seurata Wikistä. Me ollaan toimittu siellä sillä tavalla avoimesti, että ja se on itse asiassa aika mukava tietopankki on datanhallinnasta, löytyy tuolta meidän Wikisivulta aineistohallintaan liittyen. Ja niin kuin tässä tuli esiin, niin usein monet yliopistot on tekemässä omia tällaisia niin kuin palvelu- tai tämmöisiä ohjesivustoja, missä on sitten tällaisia niin kuin organisaatiotason ohjeistuksia näistä datahallintapalveluista. Niin kuin me ollaan Helsingissä tehty ja Turussa ollaan tekemässä ja Oulussa muistaakseni on ainakin tehty ja Tampereen teknillisen yliopistolle ja muualla. Että näitä datahallintaohjeistuksia alkaa olemaan jo niin kuin muuallakin. Meillä on tällä hetkellä mukana tuommoinen reilu, paljonko meillä organisaationa onkaan. 18 organisaatiota on virallisesti mukana, taitaa olla nyt jo enemmänkin ollaan aika hyvin saatu päästy liikkeelle. Ja varmaan tässä, niin kuin tässä ekana vuotena ei ehkä pystytä ihan kaikkia halukkaita esottamaan mukaan, mutta sitten ensi vuonna mahtuu kyllä lisää sitten näitä organisaatioita. Eli tässä on meidän aikataulua hieman, että me ollaan tällä hetkellä tosiaan, niin kuin sanoin, niin ollaan tekemässä näitä ohjeistuksia. Ja työkalu on periaatteessa niin kuin sen jälkeen testauskunnossa ja tavoitteena olisi pilotoida tuossa kevään aikana. On ollut puhetta tästä, että päästäisikin tekesin hakuun mukaan, mutta nämä on vielä tällaisia niin kuin keskustelun alla olevia kysymyksiä. Ja sitten syksyllä tulisi olisi tämmöinen niin kuin, varsinainen käyttöönotto sitten tavoitteena. Tähän asti ollaan edetty aika mukavasti aikataulussa, että toivottavasti jatkossakin mennään tämän mukaan sitten. Ja tässä on mukana lista organisaatioista, mitkä on tällä hetkellä mukana meidän projektissa, en tiedä, ehkä joku saattaa puuttuakin, mutta tässä nyt on kaikki Suomen, tai ei kaikkia Suomen yliopistoja, joku saattaa sieltä puuttua, mutta useimmat kuitenkin on mukana. Siellä on monia keskeisiä tutkimuslaitoksia. Vasta yksi ammattikorkeakoulu, mutta niitä ollaan toivon mukaan saamassa myöhemmin tähän lisään. Okei, no minkä takia sitten tämmöiseen aineistohallintasuunnitelmaan, miksi sitä kannattaa lähteä tekemään? Mulla on tässä koottu muutamia pointteja siihen liittyen. Ja mikä se aineistohallintasuunnitelma oikeastaan on? No, aineistohallintasuunnitelma on niin kuin osa tutkimussuunnitelmaa, tai se voi olla erillinen dokumentti, se riippuu vähän, että esimerkiksi eri rahoitteilla saattaa olla erilaisia edellytyksiä. Suomen Akatemialla se on niin kuin osana tutkimussuunnitelmaa ja niin päin pois. Ja se sisältää tämän tutkimusdataa koskevan suunnitelman koko tämän datan elinkaaren ajalle. Ja periaatteena olisi niin kuin se, että se olisi tämmöinen elävä dokumentti, eli tavallaan niin kuin, ei ole ideana sitä, että niin kuin joku, joka hakee vasta rahoitusta jostain, pystyisi tavallaan lyömään lukkoon jonkinlaisen suunnitelman, joka sitten tavallaan pätee ikään kuin sellaisenaan alusta loppuun, vaan että se niin kuin muokattaisi, ja olisi tämmöinen muuttuva ja päivittyvä sen tutkimusprojektin etenemisen aikana, että ei olisi mikään tämmöinen kiveen kirjoitettu. Ja varmastikin on niin, että esimerkiksi tutkimuksen alkuvaiheessa välttämättä ei ole mahdollistakaan tuottaa tällaista niin kuin täysin kattavaa datahallintasuunnitelmaa. Ja usein on niin, että eri rahoittajilla, kansainvälisillä rahoittajilla, kun katsoo näitä suunnitelmapohjia, niin on ehkä eri muotoisia, mutta pääpiirteissään nämä vaatimukset on usein aika samat näissä kuitenkin. Että samat elementit toistuu kyllä näissä eri suunnitelmissa hyvin usein. Muoto on sitten vähän erilainen. No mitä siinä datahallintasuunnitelmassa sitten oikeastaan on? No siinä lyhyesti kuvataan se, että miten dataa hankitaan, miten dataa käytetään ja säilytetään tämän projektin aikana, ja sitten se, että miten tätä dataa aiotaan käyttää sen projektin päätyttyä.
onko se tarkoitus avata vai miten ja miltä osin se on tavoitteena avata. Tietenkään ei voi ajatella niin, että kaikki data olisi ikään kuin avattuna ja avointa, vaan että varmastikin on niin, että osa datasta saattaa olla hyvinkin sellaista, mitä ei ole syytä avata jatkokäyttöä varten. Suunnitelmassa kerrotaan näistä projektin aikana tehtävistä sopimuksista, joissa sovitaan yleensä tämä, että minkälaiset vastuut ja velvollisuudet on näillä eri osapuolilla. Eli kuka sitä dataa pystyy käyttämään ja kuka saa käyttää ja niin päin pois. Kuka sen datan omistaa, minkälaisia käyttöehtoja siihen liittyy, minkälaisia kustannuksia tähän datan hallintaan liittyy ja miten ne pystytään kattamaan. Ja kustannukset on tässäkin on niin kuin tärkeä muistaa, että ei voi ajatella, että tämäkään olisi niin kuin mitenkään ikään kuin ilmasta sillä tavalla, että aina vähintäänkin siihen levytilaan vaaditaan rahaa, että jos meillä on isoja datamääriä, niin vähintään se maksaa, mutta myös toki sitten se, että se maksaa ikään kuin työtä, että jos me halutaan esimerkiksi avata data, niin se datan dokumentointi vaatii kyllä niin kuin työtä, että me saadaan se semmoiseen kuntoon, että sitä oikeasti pystyy joku käyttämään myöhemmin. Sinänsähän datan avaaminen varmastikin on niin kuin helppo, kun vaan lykkää ne datat johonkin sivulla ja ladattavaksi, mutta se, että saako niistä kukaan sitten mitään irti, niin se on toinen asia, se vaatii sitä työstämistä. Okei, mutta ehkä semmoinen niin kuin peruslähtökohta nyt on kuitenkin se, että niin kuin siitä datan hallintasuunnitelmasta on niin kuin hyötyä tälle tutkijalle, että se niin kuin helpottaa sen tutkimuksen tekemistä, jouhevoittaa sen datan käsittelyä sen tutkimuksen aikana. Että varsinkin jos on iso tutkimusprojekti, missä on ihmisiä eri organisaatioista, ehkä jopa eri tieteenaloilta, ehkä eri maista, niin on niin kuin aika oleellista ehkä se, että sovitaan, tai ainakin hyödyllistä, että sovitaan näistä pelisäännöistä jonkinlaisessa suunnitelmassa. Ja suunnitelmassa me voidaan varmistaa tämän dokumentaation laatu, eli niin kuin sanoin, niin datan avaamisen kannalta varsinkin on niin kuin aika oleellista, että se data on kuvattu hyvin, että muuten sen datan käyttökelpoisuus ei välttämättä ole kovin suuri jatkossa, edes niin kuin omassa käytössä. Voi olla hyvinkin niin, että se data, kun se jättää kuvaamatta, niin sen käyttö voi olla hyvin vaikeaa myöhemmin enää, ja se kuvaaminen jälkikäteen on niin kuin hankalaa useinkin. Ja tämän päälle me voidaan tosiaan varautua näihin kustannuksiin, mahdollisiin kustannuksiin, mitä tämän datan käsittely sitten oikeastaan vaatii. Ja se on tämä eettinen puoli, eli tavallaan me voidaan suunnitelmassa varmistaa se, että niin kuin, meillä on tutkimusluvat ja muut kunnossa, että se puoli on hyvä varmistaa myös tässä. Me tiedetään, kuka sitä dataa voi käyttää, kuka saa käyttää sitä dataa. Ja varsinkin just isoissa projekteissa, niin se on niin kuin hyvä määritellä. Ja kellä on myös oikeus hävittää dataa, koska varmastikin on niin, että niin kuin sanoin, että ei niin kuin ole tavoitteena se, että kaikki data olisi sellaista, mikä säilytetään aina ja ikuisesti, vaan että se, niin kuin sen mukaan, mikä on tarkoituksenmukaista. Jolloin osa datasta varmastikin joudutaan joskus myös hävittämään. Ja sitten on tämä datan avaaminen, eli pystytään varautumaan siihen, että jos me halutaan se data avata, siihen kannattaa sitä kannattaa miettiä aika alkuvaiheessa, että me saadaan dokumentoitua se data niin, että se on sitten myöhemmin avattavissa. No, sitten oikeastaan me voidaan myös niin kuin hyötyä tästä datahallintasuunnitelmasta niin, että me voidaan niin kuin osoittaa myös niin kuin muille, että me tunnetaan, mitä datoja on kerätty tästä samasta niin kuin aihepiiristä. Me ei ole tekemässä päällekkäistä työtä, me tunnetaan niin kuin myös niin kuin omat aikaisemmat datat. Meillä on omaa dataa, mikä saattaa liittyä tähän samaan asiaan, samaan tutkimusaiheeseen. Eli me voidaan tavallaan, myös se on hyödynnettävissä myös tästä niin kuin ikään kuin kilpailuetuna, että tavallaan meillä on tietoa aikaisemmista datoista. Me voidaan pitää huolta tästä syntyvästä tutkimusdatasta. Eli tavallaan se hyödyttää meitä sillä tavalla, että niin kuin tavallaan se data, mitä kerätään, on oikeasti käyttökelpoista ja soveltuu siihen tarkoitukseen, mihin se on niin kuin tarkoituskin käyttää. Että se ei ole tavallaan niin kuin käyttö tai lukukelvotonta. Sitten se data hyödyttää myös muita, eli se voidaan tarvittaessa jakaa
jakaa, mikä taas parantaa sen tutkimuksen vaikuttavuutta ja saattaa synnyttää tutkimus- ja yritysyhteistyötäkin. Näistä on niin kuin tiedetään tapauksia. Ja myös lopulta se, että niin kuin se on, tutkimus on toistettavaa, eli tavallaan se luotettavuuden kannalta on niin kuin hyvä olla aika vahvalla pohjalla, jos meillä on data avoin, niin silloin me voidaan näyttää, että, niin kuin, että nämä tulokset oikeasti pätee ja on, niin kuin, on valideja. No sitten muita hyötyjä on toki tämä, että niin kuin jotkut rahoittajat saattaa tai vaatii näitä datahallintasuunnitelmia. Niin kuin tässä on mainittu aikaisemminkin jo, että Suomen Akatemialla on osana tätä hakemusta tämä suunnitelma. Sitten on Horisontti 2020 hakemuksessa on tämmöinen pilotti, mihin liittyy tämmöinen avoimen datan osio. Eli ne, jotka on saanut sitten sen rahoituksen tästä pilottihausta, niin sitten sen rahoituksen saamisen jälkeen sitten tekee tämmöisen niin kuin datahallintasuunnitelman. Sitten meillä on ulkomaisia rahoittajia, monet vaatii näitä. Meillä on tämä National Science Foundation Wellcome Trust, tämä, mikä mainittiin aikaisemmassakin esityksessä Jukan toimesta. En nyt muista nimeä, mutta on näitä, jotka vaatii näitä suunnitelmia. Meillä on myös lehtiä, jotka vaatii avointa dataa, mikä käytännössä vaatii silloin myös datan hallintasuunnitelmaa. Esimerkiksi Nature-lehdessä on se, että jos niin kun haluaa siinä saada tutkimuksensa julki, niin se data pitää olla ainakin jollain, ei välttämättä avointa, mutta ainakin jollain tavalla sellaisessa kunnossa, että siihen pystyy pääsemään halutessaan jonkinlaisella tutkimusluvalla. No sitten tämä on niin kun meritoinnin kannalta, tämä on niin kun, tää datan avoimuus on niin kun asiallista, että siinä pystytään saamaan lisää näkyvyyttä ja kerryttää mahdollisesti enemmän viittauksia. Ja sitten se voi lisätä myös näitä yhteistyömahdollisuuksia muiden kumppaneiden kanssa. Esimerkiksi niin kun saattaa olla niin, että julkiset tahot saattaa olla kiinnostuneempia hankkeista, missä on avointa dataa, koska silloin ne pystyy sitä dataa hyödyntämään myös sen projektin jälkeen. Että se ei ole tavallaan, niin kun, se, tavallaan se hyöty ei jää pelkästään siihen projektin aikaiseksi. Okei, no sitten minulla on tässä tämmöinen DMP-checklisti. Ideana on se, että niin kun, että miten sitä datahallintasuunnitelmaa pystyy lähteä ihan yksinkertaisesti laatimaan. Eli tämä on aika semmoinen perustseklisti, tässä on muutama kohta, jotka ikään kuin täydentämällä tulee tehneeksi datanhallintasuunnitelman. Eli tässä checklistissä on 5 kohtaa. Ensin on datatyyppi, sitten on dataformaatit ja standardit, dataan pääsy, datan käyttö ja sen jakaminen ja sitten tämmöinen pitkäaikassäilyttäminen. Eli tavallaan vastaamalla näihin kysymyksiin ikään kuin tulee tehneeksi datanhallintasuunnitelman. Jos teitä kiinnostaa, mulla on näitä tulostettuina, mä voin laittaa tähän pöydälle vaikka jakoon niitä, jos kiinnostaa nämä checklistit ja minkälaisia datanhallintaan liittyviä kysymyksiä näissä on, niin mä voin pistää jakoon tähän pöydälle näitä checklistejä, mistä niitä voi katsoa vähän tarkemmin. Tähän liittyy, esimerkiksi tähän datatyyppikysymykseen liittyy tällaisia kohteita, kun että minkälaista dataa kerätään, missä formaatissa ja niin päin pois. Sitten on näistä dataformaateista ja standardeista, liittyen esimerkiksi tähän dokumentointiin. Ja nyt tämä tuulityökalu on siinä mielessä vähän niin kuin tämmöinen checklisti, eli tavallaan se ohjeistus, mikä on, tai tavallaan se oletuspohja, mikä me ollaan sinne tai mitä me ollaan tekemässä sinne, niin on tavallaan checklisti vähän niin kuin tämäkin. Mutta se idea siinä työkalussa on se, että niin kuin se tarjoaa myös ne ohjeet näihin, tai tarjoaa myös ohjeistusta näihin kysymyksiin. Että tavallaan, että tuulityökalu ei ole pelkkiä kysymyksiä, vaan siellä on myös toivon mukaan tukea näihin vastauksiin. Sitten liittyy tähän data access-kohtaan, liittyy monia kysymyksiä, miten siellä dataan pääsee käsiksi. Onko siellä tämmöistä niin kuin sensitiivistä tietoa siellä datassa, onko siellä sellaisia osioita, mikä seurauksena siihen dataan välttämättä ei pidä päästää ketään tai se liittyy tällaista anonymisointia tai muuta vastaavaa. Ja niin edelleen. Sitten on tämä datan
käyttö ja jakaminen, eli jos antaa muiden käyttää sitä dataa, niin millä ehdolla sitä pystyy käyttämään, onko jollain esimerkiksi rahoittajilla jotain vaatimuksia tähän datan käyttämiseen liittyen, tai datan jakamiseen liittyen oikeastaan. Ja mikä se on se tavallaan se kohdeyleisö sit tässä, että kuka sitä voi käyttää, kuka sitä voi hyötyä. Ja sitten lopuksi tämä datan pitkäaikaistallentaminen ja arkistointi. Kaikkea dataa ei, niin kuin sanoin, ei ole tavoitteena ole se, että varmaankaan olisi niin kuin pitkäaikaistallennettu, vaan että niin kuin tehdään niin kuin luonnos siitä, että mikä osa datasta on sellaista, mistä voisi olla jatkohyötyä myös muille tai omalle tutkimusprojekteille. Onko tehnyt tavallaan tällaisia niin kuin sopimuksia näiden pitkäaikaistallennukseen tai tallennukseen liittyvien datapankkien kanssa? Useinhan on niin, että tämmöinen niin kuin pitkäaikaistallennus kannattaa miettiä siinä mielessä aika alkuvaiheessa, että, niin kuin, että se data pitää olla usein tietyssä muodossa ja tietyllä tavalla kerättyä ja muuta vastaavaa, että se tavallaan soveltuu näihin datapankkien ja muiden tarpeisiin, että jos dataa halutaan kerätä niin kuin pitkäaikaissäilytys mielessä, niin silloin nämä standardit ja muut on aika oleellisia näissä. Okei, mutta tässä on sit lopuksi on vielä muutama tällainen kalvo tästä meidän tuulityökalusta. Eli niin kuin sanoin, niin työkalu ei ole vielä sillä tavalla niin kuin lanseerattu, mutta että tämä on niin kuin tavallaan se ensinäkymä, mikä siitä on nyt tällä hetkellä olemassa. Mulla on tässä muutama kuvankaappaus vielä niin kuin tämän jälkeen, mutta ne on tavallaan sit siitä alkuperäisestä DMP Online-työkalusta. Ja kehittäjänä on siis tämä brittiläinen DCC, ja perustuu tähän DMP Online-työkaluun, sama lähdekoodi on siellä taustalla. Ja me osataan tämä palvelu käytännössä tältä DCC:ltä, ja ne ylläpitää tätä meille. Et niillä on käytännössä pystyssä tämä sama palvelu, mutta se on vaan niin kuin suunnattu näille brittiyliopistoille sitten. Ja kuka tahansa voi käyttää, eli tavallaan kysymys ei ole siitä, että onko organisaatio mukana työkalussa vai ei, tai tässä projektissa, vaan tämä on niin kuin periaatteessa avoin kaikille, riippumatta siitä. Se, että jos oma organisaatio on tässä mukana, niin se on tietysti silloin heillä voi olla omia ohjeistuksia tai muita tukea tarjota näihin suunnitelmiin, mutta periaatteessa niin kuin tutkijan näkökulmasta niin kaikki voi käyttää. Ja tässä on niin, lähtökohtana on se, että niin kuin on tämmöinen rahoittajalähtöisyys, eli tavallaan niin kuin, tässä on rahoittajien tämmöisiä pohjia tai templeittejä. Ideana on se, että niin kuin usein on niin, että jos halutaan motivoida ihmisiä tekemään jotain, niin silloin on niin kuin helppo motivoida, kun joku sitä vaatii. Ja sen takia tässä on lähdetty näistä rahoittajista liikkeelle, eli kun rahoittaja vaatii, niin silloin tämmöinen suunnitelma saattaa tulla helpommin myös tehdyksi. Sitten tässä valitaan tämä oma organisaatio, tai käytännössä kun on avoin työkalu, voi valita minkä tahansa organisaatio riippumatta siitä, mihin kuuluu, mutta että, koska eri organisaatioilla saattaa olla eri ohjeistuksia ja muuta, mutta periaatteessa niin kuin tässä voi valita oman organisaation, jonka lisäksi voi valita niin kuin omia tällaisia niin kuin omien organisaatioiden laitoksia tai muita, jos vaikka laitoksilla tai jollain tutkimusinstituuteilla on omia organisaation sisäisiä ohjeistuksia, niin myös ne pystytään laittamaan tähän työkaluun. Ja nyt me ollaan tässä niin kuin tekemässä tämmöistä, niin kuin tämmöistä geneeristä oletuspohjaa, eli tavallaan, koska meillä ei vielä ole niitä rahoituspohjaa tässä, niin me ollaan tekemässä tämmöistä tuulin omaa DMP-templeittiä, mitä voi periaatteessa niin kuin käyttää tämmöisenä yleisenä datahallintasuunnitelman pohjana. Eli tavallaan mitä voi käyttää sitten vaikka niin kuin opetuskäytössä, jos vaikka niin kuin haluaisi niin kuin jatko-opiskelijoille tai muillekin, vaikka maisteriopiskelijoillekin näyttää, että minkälainen on tämä datahallintasuunnitelma, niin periaatteessa tämä työkalu antaa kyllä niin kuin mahdollisuuden niin kuin tavallaan myös siihen. Tavallaan ei tarvitse välttämättä hakea mitään rahoitusta, että pystyy tekemään näitä suunnitelmia. Ja niin kuin vaikka kysymys on työkalusta, niin tosiaan niin kuin tutkija itse joutuu siltikin kirjoittamaan tämän suunnitelman, mutta sitten se, niin kuin tässä nähdään, niin tässä oikealla puolella on sitten tämä ohjeistus, mikä on sitten näihin rahoituspohjiin saatavilla. Ja tässä se, mikä tässä on niin kuin ideana, on just se, että, niin kuin että tässä on, niin kuin, tässä on tämä Easy Guidance, eli tavallaan tämä on se Euroopan komission ohje, koska nyt ollaan hakemassa Horisontti 2020 hakemusta, tekemässä horisonttihakua. Mutta sitten tähän voisi laittaa lisäksi vielä organisaatioon, vaikka Turun yliopiston oman ohjeistuksen, taikka
projektin myötä tuotetun ohjeistuksen tähän samaan hakuun liittyen. Ja samalla niin kuin ikään kuin samalla suunnitelmalla riippumatta siitä, että niin kuin, onko kysymys vaikka tästä horisonttihakemuksesta tai muusta, niin pystytään tavallaan tekemään myös laajempi suunnitelma, että tavallaan ei ole sidottu vain näihin rahoittajien kysymyksiin, vaan että niin kuin, tähän pystytään tekemään lisää organisaatiokohtaisia kysymyksiä. Sitten näitä pystyy jakamaan tutkijakollegoiden kesken, eli jos meillä on iso projekti, missä on paljon ihmisiä, niin voidaan niin kuin antaa muille tutkijoille myös niin kuin oikeuksia tähän suunnitelman muokkaamiseen. Ja sitten suunnitelman pystyy tulostamaan toki niin kuin eri muodoissa sitten tarpeen mukaan sitten, vaikka liitteeksi tähän rahoitushakemukseen sitten. Okei, ja sitten no lisää tästä projektista voi katsoa tämän Tuulin wikisivuilta vaikka. Ja tässä on meidän projektin ydinryhmän nämä yhteystiedot, miltä voi kysyä lisää tästä projektista. Ja varmasti Turussa teillä on täällä oma yhdyshenkilö myös, jolta voi kysyä tästä lisää. Mutta siinä on oikeastaan kaikki, mitä mulla on tässä kerrottavaa. Kiitos teille. Kiitos Jari erittäin valaisevasta esityksestä, mitä on tulossa. Olisiko nyt kysymyksiä Jarille? Täällä on etänä lähestynyt Sanna Kaasalainen ja kysyy, että DMP Tuuli-hankkeessa oli mukana yliopisto ja entä tutkimuslaitokset? Eli varmaan tiedustellaan, miten tutkimuslaitokset on lähtenyt mukaan tähän Tuuli-hankkeeseen. Eli me silloin alkuvaiheessa me kutsuttiin, meillä oli tietyt kanavat, me pitkin me kutsuttiin henkilöitä eri tutkimuslaitoksista mukaan, eli ihan siitä kutsusta käytännössä joo. Ja halukkaat, ei tietenkään kaikki ei varmastikaan lähtenyt, mutta että niin, halukkaat lähtivät mukaan. Kysymyksiä? Voisin kysyä tässä, mainitsit Jari, että on ajatuksena, että ehkä Tekesin haussa oltaisiin mukana ja syksyllä sitten lanseerataan, niin uskallatko sanoa, onko Suomen Akatemian syyskuun haussa tuulityökalu käytössä? No, tästä on keskusteltu, mutta ei voi oikeastaan enempää vielä luvata tässä vaiheessa, että se niin kuin on keskusteluasteella. Tässä on muutama muukin muuttuja vielä siinä, että kuinka paljon me voidaan ottaa mukaan tähän. No, nämä on mietinnässä, joo. Selvä. Kiitoksia. Mennään ohjelmassa eteenpäin.